No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Tänään hyppäämme aina kovasti pyydettyyn Dimashin maailmaan kappaleella Ave Maria. Dimashin tuntien en tiedä yhtään mitä odottaa ja samaan aikaan odotan tietysti laatua. Should I get my tissues ready? I think I'm gonna be brave and go without. Sorry, I need to interrupt already. This soundscape is just so primal. Meillä on upea urkupiste, joka humisee tuolla taustalla ja sitten siinä on kaikenlaisia etnisiä soittimia päällä ja oikein hidas pulssi. Wow. I want to talk about so many things already. But I'll save it for the actual analysis part of this video, which will be after this first listen. I think that was a modulation. First of all, love the way how he's conducting himself. I think we have been through this subject before, but he's expressing with full body and I love seeing that always. Upea vibraattokontrolli. Dimas antaa usein ylhäällä laajan vibraaton tulla esille ja usein volakin on silloin kovempi. Toisaalta alempana nopeampi vibraatto pitää skarppia otetta. Alaäänissä laaja vibraatto kuulostaa herkästi alavireiseltä tai siltä, ettei laulaja oikein saa keskitettyä ääntään. You know what I mean. His vocals are just so clean and peaceful. This choir.
en olisi voinut kuvitella, että rumpukomppi käy tällaiseen kappaleeseen, mutta jotenkin se ei vaan haittaa mua tässä. Rumpukomppi oli tullut jo pidemmän aikaa, sitten mä rupesin miettimään, että onko mä kuullut ennen Ave Mariassa rumpukomppia, en ole tainnut olla. Ja ihan toisesta aiheesta sitten, että tämä mies kantaa itsensä niin jalosti ja on jotenkin niin hetkessä mukana, että on todella nautittavaa ihan vaikka katsoakin, tietysti kuunnellakin. Oh my goodness. Yes. Dimash Kudaibergen, Jesus Christ. He made that ending look way too easy, let me tell you that. It asks a great control to be able to sustain long, quiet, delicate notes such as that last one. Bravo, maestro Dimash. Pakko myös antaa kredittiä tälle hienolle sovitukselle. Kuten aina, tämä esitys on, ja Dimashin esitykset ylipäätään, niin tämä esitys on korkealaatuisesti tuotettu, rakennettu, ja sen tekemiseen on selkeästi käytetty aikaa ja vaivaa. Tässä nimenomaisessa esityksessä etenkin liidin ja kuoron vuoropuhelu toimi ja jäi mulle mieleen semmoisena erikoisena elementtinä. Rummut myös. Vokaalipuolella on tällä kertaa niin paljon jutusteltavaa, että hypätään pikimmiten analyysin puolelle. Let's start from the beginning. I absolutely adore the way he's just taking his space with such calmness and singing like no one is listening. Love that little harmonic minor moment. There's a great amount of firmness in his highest notes, but his lower, it's not low for him, it's just the lowest notes in this song, in this specific song. So his lower notes have much softer texture, creating a very touching and vulnerable feeling. You can hear the breathiness he adds as he starts some lower phrases with H, ha. Sometimes two higher phrases as well, like here. There's less space and different placement as well. And now he's back in the rounder placement again. Yes, I love his placement game. Love the way he's telling a story without words as well, painting so beautifully with the colors of his eyes. Mielenkiintoista on myös se, kuinka Dimash vaihtaa koko lailla kiinteämmälle asetuksille pianon tullessa sisään. Todella hienovaraista työtä, joka luo esityksen hyvin kulkevan virran.
ei ole enää niin hapekasta. Joo, no sitten hypätään hieman eteenpäin. Itse asiassa hieman vaan. About tänne. Tämän kappaleen aikana mä kiinnitin normaalia enemmän huomiota Dimashin suu- ja nenäkanavan käyttöön, kuten pää- ja rintaäänessäkin. Näitä voi miksata haluttua sävyä kohti, ja tässä esimerkissä Dimash käyttää aika tasapuolisesti kanaviaan. Otetaanpa uudestaan. Siinä tulee. Se on vähän liian hapekas ollakseen ihan täydellinen esimerkki, mutta läpi koko esityksen Dimashin nenä- ja suukanavien käyttö vaihteli, mutta tämä on tosi mielenkiintoinen, koska tässä kohtaa hän käytti aika tasaisesti kumpaakin. Pelkkä suukanava kuulostaisi täältä mulla. Nyt vaihtui jo sävel, mutta nenän sieraimet peittämällä, jos se sävy ei vaihdu, niin silloin sulla on suukanava käytössä puoliksi. Ja sitten jos on enemmän nenäkanavaa, niin se soundi muuttuu paljon enemmänkin. Mutta nämä nenä- ja suukanavan vaihtelut, käytön vaihtelut ja sijoituksen sekä tekstuurin vaihtelut koko tämän kappaleen aikana toi tosi rikkaita sävyvaihteluja tähän lyriikattomaan esitykseen. On vaikea kertoa tarina laulajana ilman sanoja, puhumattakaan melodian muistamisesta, koska todella usein me kytketään melodiat sanoihin tai sanat melodioihin. No sitten samankaltaisia kohtia oli tässä kappaleessa useita. Haluan sanoa tuohon kohtaan. Mutta esimerkiksi täällä on hyvin kuultavissa tässä ekassa korkeassa nuotissa on hyvin kuultavissa, kuinka Dimash aloittaa korkean nuotin upealla energialla, syvältä palleasti, like bang, here it is, oh. Tämä näkyy myös kehollisena valmistautumisena. Dimash vaihtaa asentoa, ottaa lievän takakennon ja lisää kontaktia keskivartaloon nostamalla käsiä irti kehosta. Ja korkeimpia nuottia ja korkeampia nuotteja pitääkin mennä, niitä kohti pitää mennä rohkeasti, etteivät ne jää latteeksi. Tämä rohkeus korkeita nuottia kohtaan auttaa tuen, auttaa tilan ja sitä kautta auttaa vireen puolesta. Ei auta ujostella. Katsotaan vielä kerran, kuinka siis jo ennestään hyvä tuki aktivoituu lisää. Wow. We absolutely need to see that one more time. He's stepping back. Bang. Lopuksi vielä kelaus edelleen korkeampaan kohtaan, joka tulee aika pian tämän jälkeen. Huomaa, hienovarainen, tämä on lyhyt kohta, tämä on nopea kohta, hienovarainen poskipäiden nosto. Se auttaa täällä
korkeammassa nuotissa käyntiä, lyhyt, mutta äärimmäisen tärkeä kohta. Leuka pysyy edelleen hienosti auki, mutta tämä hetkellinen ilmeenmuutos auttaa kaventamaan juuri sopivasti tuota edeltävää pyöreämpää soundia, jotta tuo ylinuotti pääsee kirkkaasti ulos. Here we go. It's fast, so let's take that again. Oh. Nyt on hyvä screenshotti tässä. Läpi koko kappaleenhan Dimashilla oli tuttuun tapaan aivan upeasti pudotettu ja lukittu leuka. Tästä ja Dimashin erinomaisesta hartialinjasta voi ottaa oppia. Sä et näe Dimashin esiintymisissä koskaan tarpeettomia hartian nostoja, mitkä vaikuttaisi tekniikkaan. Tässä esityksessä oli tunnetta ja taitoa. Kiitos Ave Maria-suosituksista. Olipa todella kokemisen arvoinen ja sanattomasti puhutteleva esitys. Mä haluaisin tietää, millaiset kappaleet koskettaa sua eniten, oli ne sitten jouluisia tai ei. Kommentoi alas ja heitä mukaan mulle uusia reagointiehdotuksia. Kerro myös, mitä mieltä sä olit tästä kappaleesta ja mun reaktiosta siihen. Ja muista tykätä tästä videosta, tilata mun kanava ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun seuraavasta videosta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!